Niin haluatko sä kertoa sen? Sitä kyllä unohda ikinä. Se on varma. Niin, mitäs sun piti oikein näyttää mulle tuolla? Se voi olla parempi, että me mennään kattoo tonne sisälle. Tää avain käy kaikkiin kirkon salaisiin arkistoihin. Niistä löytyy kaikki toisuuskoiset ja kulttilaiset. Oi perkele! Ihan paras! Oot sä Jarno varmaa, että me saarelle meno on viimeisiä? Saatana! Kulttiuras Niitekkari kuuluu tähän sukuun. Mitä sä nyt oikein puhut? Pidät mua hulluna vai?